vaan kaikille. Eli tosiaan tein tämmösen pienen videon nyt ihan kokeeksi. Käytiin tuolla Säynät-Salosta, käveltiin tonne Kaakkosaareen yksi päivä kavereiden kanssa. Ja tosiaan oli ihan loistava reissu siellä. Vähän notskilla grillattiin eväitä ja nautin valtavan paljon siitä reissusta, että Täällä oli todella hienoja maisemia. niin. Täällä Kaakkosaaressa ollaan retkellä. Mulla on oikein kunnon tällaiset lumikengätkin. Täällä kannattaa olla. Se on astipohjassa. Ja mitäs tää nyt summelee täällä? Meillä oli notski tässä, syötiin ja Ihan keikkatöitä Boltworksin kautta. tässä vähän meidän porukkaa vielä ja testasin samalla mun hienoja uusia aurinkolaseja.